Okei, tässä videossa mä en tehdä vähän jotain erilaista, koska mä oon laiska, mutta no ei siitä nyt huolehdita. Eli mä teen tällaisen videon, jossa mä esittelen mun aseita, joilta nää ei ole aitoja, jotkut ei ole aitoja. Mutta joo, eli mä aloitan pienimmästä isompaan. Eli tässä on tällainen karambitti, kun se avaa, niin se on tällainen. Karambitti. Sen mä ostin Amazonista, maksoi 18 euroa. Sitten on tällainen airsoft pistooli. Siinä voi laittaa sen tälleen. Ja tää maksoi 17 euroa. Jos haluatte linkin, niin voin lähettää kommentteihin linkin näistä. Sitten mulla on tällainen haulikko. En muista mistä mä tämän sain. Mä sain tän niin pienenä. Ja mutta tää on ihan hyvä laite. Tää maksoi kai. En oo ihan varma oliks toi, mutta mä löysin jostain nettisivustosta. No oli se nyt toi, niin se oli joku 35 euroa muistaakseni. Sitten mulla on tällainen katana. Se on aika kakka, niin heitetään se pois. Ja sitten on tällainen kunnon hieno katana. Siinä mä tein tällaiset käsivrapit tähän itse. Näitä olisi mukana. Sitten mä tein myös tän tähän. Ja sitten siinä on tällainen terä. Mä tein tuohon sen punaisen viivan tuohon päähän. Tätä ei viitti heittää. Ja joo, siinä oli kaikki mun aseet. Ja mulla on kyllä joitain aseita, joita mä leikin, että näytä aseita. Vaikka toimeellisen leikit se joku pamppu. Mutta ei se ole, se on vaan joku pumppu. Se on tällainen ilmapumppu, mitä me ei käytetty mihinkään, koska tässä ei ollut mitään toimivaa päätä. Joten tää on aika turha. Ja sitten paras miakka. Wow, katsokaa tätä, mä oon tällainen. Vau, tosi siisti, sillä se on tällainen. Tää on aika terävä, tällä kannattaa varoa, koska jos tällä löysi päin, niin voisi tapahtua pahasti. Joten joo, tuossa oli noi kaikki mun aseet. Ja kiitos kun katsoit. Tai varmaan tosi kiinnostava video, mutta moikka.